tarvitse alhaalle apu. Mä lapsken, et jää tuu, vetäydy, tuu tänne, tuu tänne. Tohon pommoinen salkkiin. Yks alhaalta pois. Tuon lobi se, niin. Tuon mä menen selkään. Mä anna. Kaksi jäljellä. Siinä on vielä toinen. Hyvä. Joo, no niin nyt puskee, nyt puskee. Tulee täältä näin. Diskille ei oo ketään. Loksuis yks, loksuis. Punaisilla yks, punaisilla yks. Mennä. Tain yhden kimppuksesta. Odin lasken nyt ylös, ylös, ylös. Lukkopaikat ja... Mihin mä menen? Loksuihin menee. Ja seinän läpi! Oh. Mä mentikin. Loksun takana kaksi. Asfari oli siellä loksu. Hyvä, hyvä, hyvä. Laat yks pois. Yks lähti oikealle, yks lähti oikealle. Oikealle katso kuka meitä. Mä oon menos. Ei nyt vielä, ei nyt vielä. No, mä oon tulos. Objective has been taken. Mihin mä menen? Aikman ticket putti, katot vasenta. Jep. Bussilla. Tulee yks. Yhdessä sai oikeelta. Oikealle kaks. Tuodin lähes seikkaille.